me vanhukset ollaan ihan hyvässä hoidossa. Ja en usko, että tämän sukupolven, kun puhutaan, että naiset elää 90-vuotiaaksi, on aivan puuhaata. Me ollaan luomua. Sannaksi tänään. Onko? Mennyt jostain syystä. No niin, mitkä fiilikset nyt Sanna? Ai tää on video, tästä pitää oikein puhuukin. Joo. Vau, tosi hyvät aurinkoiset fiilikset. Tosi eteenpäin kiva, mennään. että nyt näkyy, että ihmisiä on liikenteestä. Että kyllä tää tästä kulkaa. Joo. Vielä voitoksi muuttuu. Jep. Millaiset henkilöt on ottanut näitä esitteitä? Ihan kaikenikäiset vai? Naiset on ollut enemmän kiinnostuneita ehkä. Joo, ja tuli kyllä yksi miesäänestäjä myöskin. Okei, loistavaa. Mun mielestä kaiken ikäiset kuitenkin, että sellaista ikäjakaua ei selvästi ole. Ja tämmöistä niinku talouden asiantuntijuutta arvostetaan. Hyvä. Ei muuta kuin Sanna voittaa. Sanna voittoon. No niin, tsiikatkaa kaikki, kuka skulaa snygeiteen. Nonni. Sanna, mikä fiilis? Täällä on skruva sää ja kaikkea. Täällä on raikas, ihana sää ja tehdään innolla täällä vaalityötä ja kielet puhuttavat. Kielet puhuttavat, joo, mutta se on tärkeä asia. Kyllä, ja pitää puhua ja täytyy miettiä, että mihin mitä kieliä Suomi tarvitsee ja suomalaiset lapset sitten, kun he ovat isoja ja astuvat työelämään. Ja miettii vähän paikkakuntakohtaisesti, Niin on. että ottaa se lähestymistapa, että mitä siellä lähellä puhutaan ja mitkä on naapurissa, niin yritetään kannustaa. Ja ehdottomuus ei ikinä ole hyväksi. Ei. Ketäs meillä tässä vasemmalla on? Ai minä? Niin. Marjo. Sä oot avustajana ihan vai? Mä oon tässä avustajana. Sannan avustajana. Ok. Hyvä, hyvä. Ja niin, mennään jo huhtikuun alkuun. Mikä fiilis nyt pari viikkoa vielä vaaleihin? Itse asiassa tuntuu tosi hyvälle, että tuossa kun Hesarissa oli päässyt tuohon listoille niin kuin mukaan, niin se on aina iso juttu, että on olemassa ihmisten mielissä, kun 4 vuotta sitten ei ollut oikeastaan lainkaan, että oli tosi tyhjän päällä lähti tekemään töitä. Kiitos.